Mä haluaisin, että jokainen suomalainen tietäisi, että mun työ ei pääty siihen, kun oppilaat lähtee kotiin, vaan sen jälkeen meillä on paljon byrokratiaa, kirjaamista, erinäisiä kokouksia, yhteydenpitoa vanhempiin ja huomattava määrä suunnittelua. Mä toivoisin, että suomalaiset näkisivät myös mun työssä sen, että se on yliopistotasoista koulutusta, mitä mä olen sen eteen tehnyt. Että se ei ole ollut kutsumus ja se ei aina opettajille olekaan sitä, että se on ainoastaan leikkimistä ja hippaa, vaan se on myös hyvinkin syvällisiä keskusteluja sivistyksestä ja sivistämisestä ja miten oppilas oppii parhaiten. Ja sen kanssa painiminen päivittäin tuo aika paljon haasteita tietenkin mun työhöni.